5, 4, 3, 2, 1 ja mennään. Ja tuolta tulee taas oikeeta alas ja jatkuu oikee ja sit tiukka vasen ja harkot. Ja kääntää vielä. Oi. Ja vasen loiva. Ja oikee. Ja jatkuu oikee. Ja tän oikeen jälkeen tiukempi vasen. Ja harkko. Ja tarkasti sitten. Ja tarkasti tämä. Katon linja. Hui. Ja vasenta jatkuu. Ja vasen ja heti oikee ja sitten tiukka vasen. Joo. Ja oikee varo harkko. Ja vasen ja oikee. Loiva. Ja terävä oikee siitä. Ja tosi tarkasti täällä ajaudu ulos. Hyvä. Ja sit tulee se tiukka oikee ton nypyn jälkeen. On tiukka. Se ei muutu sit loivaksi. Joo. Ja oikeeta. Ja vasen tiukka. Ja vasen 2 osaa. Täältä kääntyy lopusta tiukemmaksi. Ja oikee. Ja nyppy. Ja oikee. Loiva. Ja oikee. Harkko. Linja. Tarkka. Hyvä. Ja vasen. Loiva. Ja vasen. Menee. Ja vasen. Tarkka. Tarkka. Linja. Sinne. Mene. Hyvä. Ja yli. Ja vasen. Ja tiukempi oikee tulee tuolta. On tiukempi. Ja sinne. Ja toikin on vähän tiukempi. Ja sinne. Ja tosi tiukka vasen. Tää oli tiukka oikeesti. Ja sitten oikee alas tonne tiukasti. Mene vaan. Mene. Ja yli. Ja suoraan jatkuu. Ja toi oikee oli tarkka. Pidä urassa keula. Mene vaan. Ja pidä kaasua. Noin. Ja tarkasti. Sinne vaan. Mene. Mene. Hyvä. Ja yli. Ja tarkka jarru ja pitkä pyöreä oikee tuolta. Hyvä. Ja vasen, lyhyt mutta terävä. Ja mene. Hyvä. Ja oikee yli, heti perään vasen, tarkasti. Ota vähän. Noin ja sinne. Noin. Nyt pidä. Hyvä. Hienosti. Mitä nyt tapahtuu? Sammukset. Bensa loppuu. Joo. No tuli sun silti parempi aika kuin äsken, vaikka bensa loppuu. 3,5. No perkele. 3,59 tuli silti. Miksi se bensa loppuu, vaikka siellä on puoli tankkia bensaa? En tiedä, jotain hajos sitten.